Oikein lämpimästi tervetuloa uuden aihe-podcast-jakson pariin. Täällä äänessä tänään Eetu ja Ville. Duologi. Mikä? Duologi. Duologi. Ei ole monologi, vaan duologi. Etpä osannut odottaa, että heitän tämmöisen duologi-termin ei, sun elämään. Ei, mä en ollut valmis tähän. Tää tarvit tätä. Tulevaisuudessa ihan varmaan saa käyttää. Olispa täällä joku muu kuin Eetu. Top 3 Kroopin jäsentä täällä muuten aiheehdotuksena. No. Varmaan Iiro ja Emppu ja vaikka Iiro. Vaikka sinä itse. Siinä on kyllä top 3 parasta. Hei, YouTube loppuu nyt. Mitä teet? Täällä oli semmoinen aihe myös. Mm. Mä itse asiassa pyörittelen tota aika usein mielessäni, koska on hyvä olla jotain, mihin sitten... Joku backup plan. Niin, semmoinen niinku plan B, mihin sitten tukeutua. Jos ei kiinnosta enää tää tai on vaan, että nyt loppu. Joo, kyllä mäkin itse asiassa välillä pyörittelen mielessä semmosia niinku... mikä olisi sellainen business, jota me voisimme täällä vaikka nyt porukallakin tehdä, josta saisimme semmoista kivaa lisätuloa passiivisesti, joka takaisi vielä vähän paremmin sitä toimeentuloa. Aletaan myymään verkkokursseja. Ai että näitä tämmöisiä konsultteja ja just tommosia, mitä näitä nyt, onko ne just konsultteja? Konsultointia ja sitten semmoista coachausta. Semmoista on nykyään tosi paljon. Niin on muuten, tulee somessa paljon vastaan eri alojen tyyppejä. Ne on aika usein jotain myyntityyppejä. Niin on. Että he on tehneet myyntityötä. Mä en sit oikein tiedä, kun se on niin semmoista ympäripyöreätä se, miten he ovat myyneet, mutta he kouluttavat sitten myyntipalvelua. Miten sinun myyjistäsi tulee aivan todella hyviä. Aha. Ja se on niin kummallista, koska olisi niin kiva joskus kokeilla maksaa se 3 000 siitä jostain kurssista. Ja sitten katsoa, niin, että mitä hittoa se oikein opettaa siellä, että onko se oikeasti 3 000 € arvoinen se kurssi. Niinpä, niinpä. Ja ylipäätään tämmöiset digiverkkokurssit, niin kuka vaan voi oikeastaan sanoa olevansa hyvä jossain, ja se ei niinku yhtään viemättä pois sitä, että oikeasti näin voi olla, mutta sille voi olla tosi vaikea itse löytää sitä oikeallaista hintalappua, minkä sellaisesta olisi valmis maksaa, että näkee sen arvon. Sosiaalisessa mediassa myöskin on tosi paljon semmoisia oikeasti vaan niinku tosi niinku sekopäitä. Siis semmoisia ihan täysin jotenkin raiteiltaan olevia tyyppejä, jotka myy myöskin tämmöisiä kummallisia kursseja ja jotain elämäntyyliä tai jotain tämmöistä. Jotenkin mua niinku aina jotenkin säälittää ne ihmiset, jotka sit maksaa siitä. Että kun nämä tyypit on monesti vielä... Semmoisia, jotka oikein vetoaa semmoiseen haavoittuvuuteen jollain tasolla, johonkin itsetunto-ongelmaan tai mitä ikinä. Näitä tyyppejä riittää ihan sikana myös. Ne on jotenkin hurja katsella myöskin tota meininkiä tuolla. Jos sä oot vaan semmoisessa oikeanlaisessa mielentilassa, kun semmoinen oikein sanoitettu mainos tulee vastaan tai tämmöinen tyyppi, joka kertoo tämmöisestä omasta kurssistaan, niin siinä saattaa sitten ehkä sen hetkisessä mielentilassa kokea, että tämä on ehkä ainoa, mistä mä voin saada apua tai tukea tai turvaa tulevaisuutta varten. Ostaisiko kukaan Eetun ja Villen alfakurssia? Ei ostaisi. How to be alf. Tässä duologissa ei kyllä yhtäkään alfaa, ei yhtäkään pack leaderia, ihan oikeasti. Me jäädään, niin kuin, jos me oltaisiin semmoisessa koiravaljakossa semmoisessa, me oltaisiin siellä ne viimeiset. Aa, niin just. Tai jossain siellä keskellä. Ei todellakaan kärjessä, koska lopussakin pitää olla ne, miten me ollaan käyty tämmöisellä haskiailulla, niin mietin tätä, että niillä on tietyt roolit niillä koirilla, niin me ei todellakaan oltaisi kärjessä, eikä mun mielestä siellä lopussakaan. Mutta sitten ihan rehellisyyden nimissä, niin se olisi oikeasti varmaan kiva tehdä joku oma kauppa, niin kuin vaikka verkkokauppa. Joo. Myydä jotain, eikä nyt vaan ilmaa, vaan ehkä jotain, mitä me tehtäisiin. Tai... No esimerkiksi Janne Naakka on tässä just mun mielestä pistämässä jotain tämmöistä sisustusbrändiverkkokauppaa pystyyn ihan niin kuin alusta asti. Se varmaan myy siellä jotain, tiedätkö, ihan sisustustavaraa, mä luulen. Mutta sitten on just tämmöisiä, niin kuin, noita on tosi paljon kyllä, että just tämmöisiä digitaalisia verkko-coaching-kursseja, niin jotenkin itsellä sellainen olla, että ei mulla ole niin kuin mitään annettavaa tommoseen. Mutta silti me annetaan aika paljon vastauksia ihmisten kysymyksiin, jotka voi olla oikeasti ihan
rahan arvosia. Niin. Meinataan niinku sellaista kädestä pitämistä välillä jossain. Ihan niinku sitä tulee niinku vaan ihan jutellessa jonkun kanssa, joka kyselee jotain vinkkejä. Niin totta. Siinä saattaa jäädä oikeasti juttelemaan melkein tunniksikin jostain näistä asioista. Mikä voi oikeasti olla sitten jollain tavalla mitattuna tosi arvokastakin dataa. Niin. Niin, no jos mä saisin niinku rahaa siitä, kuinka monta kertaa mä oon antanut vinkkejä jostain kameroista jollekin. Niin kyllä mulla olisi ihan mukavasti siitä pätäkkää siinä vaiheessa. Tuossa voisi tulla itselle semmoinen huijarisyndrooma olla, kun tuommoista tekisi, että onko tämä nyt oikeasti, auttaako tämä ketään. Mutta toisaalta tulokset puhuu sitten puolestaan ne ihmiset, jotka kääntyisi meidän minkä tahansa palvelun piiriin, niin sitten jälkeenpäin kuulisi, että toimiko se, oliko se vörtti. Mutta sitten oikeasti varmaan voisi vaan ostaa joku paku ja alkaa tekemään kuririhommia. Ai vitsi, se olisi joku budbe-kuski. Ui. Se voisi olla aika semileppoista ehkä. Ja sitten siinä sivussa vähän hustlataan jotain Foodora ja Voltti-tilauksia ja sitten vielä jotain muuta. Meidän siis siis yksi Voltti-kuski, joka meillä välillä nyt käy, niin se on siis semmoinen oikeasti vanha patu. Joo. Oletko jutellut sen kanssa enemmänkin? Joo, se on periaatteessa mun naapuri. Okei. Se on jotenkin huvittavaa. Se pyörittää vähän tuommoista. Onko se niinku eläkepäivillä vai? Siis se on aika vanha siis. Kun just olin myöskin ihan tienhoitokunnan kokouksessa, niin se on siis siellä myöskin. Okei. Tuliko se siellä sulle ilmi, että hei, tämähän on... Ei, kyllä se on, me ollaan tilattu jotain ruokaa, niin... Sitten saa, moro. Aata morjes. Moro. Oho. Tienaikohan se hyvin siellä teidän alueella? Sitä en tiedä. Olisi kyllä mielenkiintoista. Mielenkiintoista tietää, mitä tuosta hommasta. Pitäisi melkein tehdä nyt semmoisia videoita, missä kokeilee näitä eri ammatteja. Mä oon monesti haaveillut siitä, että kokeilisi vaikka viikon ajan Volttia tai Fooduraa ja sitten katsoisi vaan paljon sillä tienoissa. Niin, kun varmaan siinäkin sitten ehkä on se, että kuinka tavallaan monta toimitusta sä ehdit toimittaa sen tietyn ajan sisällä. Jotenkin musta tuntuu, että se on huonoa bisnestä siinä tuommoisessa ruokalähetin hommassa, että sulla kestää ne matkat hirveän kauan. Mä en usko, että se tuo siihen ihan hirveästi tavallaan lisää siihen sun palkkaan, se, että se jonnekin on pitkä matka. Mm. Vaan nimenomaan, että se olisi jotenkin tiivis se alue, ja se pystyisi niitä vaan nopeasti toimittamaan. Ja sehän on kivaa niin kauan, kun keli on kiva. Niin, sekin. Että tavallaan ne, jotka sitä tekee talvella, niin niille kyllä hatunnosta. Koska on ollut niitä viime talvenakin semmoisia päiviä, kun oli silleen, joo, en ole mennyt muuten mihinkään. Ja sitten on saattanut tilata ja katsoa vaan, kun se tulee sieltä ei-auratulla tiellä, sillä lailla pienellä autolla. Totta kai nehän ajaa kaikista halvimmilla mahdollisilla autoilla, mutta se olisi kannattavaa se bisnes. Niin kyllä hirvittää, mutta nostan hattua niille, jotka sitä tekee. Se vaatii tosi paljon aikaa, sen mä oon ymmärtänyt, ja myös kärsivällisyyttä. Kovaa työntekoahan se on, koska siinä on niin paljon kaikkia kuluja. Ja näille jää sitten näiden palveluiden kautta loppujen lopuksi aika pieni siivu. Mutta mä tilasin yksi päivä Verkkiksestä vielä tänne toimistolle pari nappimikkiä. Joo. Niin Verkkiksestä pystyy tilaamaan Voltilla. Niin yleensä on tullut heti suoraan tänne, mutta nyt kesti tosi pitkään. Se oikein venyi. Ja sitten selvisi, että se oli siis vienyt joku 10 muuta tilasta siinä samalla. Oho. Ja siksi se kesti, kun mä laitoin sinne Aspaan viestiä, että onko se niinku eksynyt vai mitä, kun se oli, kesti joku 1,5 tuntia. Niin se sanoi vaan, että nyt oli poikkeuksellisten liikenneolo. Ja sen takia sillä oli kestänyt tosi pitkään, että kuskit vie useamman niitä. Että jos sä tilaat Verkkiksestä tietyllä postinumerolla PK-seudulla, niin siinä menee se noin tunti. Ja en nyt ollut tota mä haluaisin melkein tehdä. Et toi voisi olla aika kiva, kun viedään elektroniikkaa ja, tai niinku tuommoista, mikä ei ehkä ei ole juomia, mitkä kaatuu autoon tai ehkä tuommoista ruokaa ei haise. Toi voisi olla aika kivaa tuommoista, koska siinäkin on, ei siinäkään mitään hirveän isoja tuotteita kuskata, vaan niin siinä on tietyt rajat, mitä sä saat tilata sillä. Niinpä. Tunnin kuljetuksella, mutta joo, toi oli eka kerta, kun se vähän venähti. Ei onneksi ollut nyt mikään hengenhätä. Pärjättiin kyllä, ei ollut siitä kiinni jotut kuvaukset, mutta mä yllätyin, että se kuski oli sitten vienyt tosi paljon niitä muita siinä matkalla, siksi se venähti. Jaa, siinä oli semmoinen. Mutta toi oli niinku tehokasta varmasti, jos se niinku noin 1,5 tunnissa vei vaikka 10 tollesta, ja ne on suunnilleen peräjälkeen ne paikat, niin voisi olla aika kiva. Tietysti se oli ruuhka-aikakin, että voisi vähän turhattavaa välillä olla. Mutta sitten on tämmöinenkin bisnes, kun tuolla on noita tierejä ja voiskuutteja, niin niitähän huoltaa aliurakoitsijat. Aivan. Että sä voit niinku hakea siihen hommaan, sulla pitää olla oma paku, että sä voit siirrellä niitä. Siis hei, oikeasti siis asia, jota mietin oikeasti varmaan viikoittain. Tai, no, viikoittain. Mä siis haluaisin oikeasti itse pakettiauton.
kuinka monta kertaa siitä olisi sitten kuitenkin hyötyä, että olisi joku pakettiauto, jolla voisi viedä jotain isoa tavaraa, voisi hakea jotain rakennuskamaa vaikka nyt sinne himaan, tai täällä meidän toimiston tuotannoissa. No Jesse nyt hommas pakun. Silläkin on. Mutta sitten tulee kyllä vähän sellainen retki paku sitten. Se joutuu aina tyhjentämään, jos sitä haluaa lainaa. Jesse on kyllä sanonut, että sitä voi lainata näin, mutta sitten siellä on tosiaan ne retkikamat, mitkä pitäisi aina siirtää. Ei se ole sama. Pitäisi olla oma, missä sitten pyörii siellä takana se painepesuri aina, kun vetelee tuolla mutkissa. Ai hitto, mun pitäisi kyllä keksiä joku business, just tommonen kuriirijuttu, mitä mä voisin tehdä silleen vaikka kerran viikossa. Että mä saisin jonkun tavallaan syyn ostaa sen pakettiauton, että mä voisin jotain kuskata. Vitsi, kun ei tiedä tosta meiningistä yhtään mitään. Ja sitten just siellä meidän alueella, niin löytyisikö sieltä jotain tarvetta tommoselle, en tiedä. Tai sitten sieltä lähdet tekemään sitä keikkaa sit vaikka PK-seudulle. Niin, no sekin on ihan mahdollista. Se voisi olla. Mutta sitten on just toi, että on noita skuuttihuolto-juttuja, niin mä oon yhden tyypin kanssa jutellut terveisiä sinne, katselee mun mielestä näitäkin podcasteja, niin mä oon häneltä just yrittänyt vähän uudella, niin siitä saa tietyn korvauksen, kun sä hoidat jonkun yhden skuutin. Mitä sun pitää tehdä sillä? Niitä pitää käydä nostamassa ja hakemassa tavallaan niiltä ajoalueiden ulkopuolelta, kun ihmiset aina vähän työntää niitä liian pitkälle, kun niitä on tietty rajattu alueet, missä niillä saa mennä. Käydä nostamassa niitä, hakemassa ne, missä on akut tyhjät, vaihtaa niihin akkuja, hakea niitä, missä ei ole vaihdettavia akkuja, niin itselle lataukseen pitää olla joku oma paikka, missä niitä lataa. Ai saakeli. Että tavallaan se on niinku aika lepposta siinä mielessä, että se kausi on Suomessa suhteellisen lyhyt. Alkaa tuossa varmaan maaliskuussa jo, tyyli oli ekat. Ja sitten siinä pitkällä syksyllä niin ne siivotaan pois. Niin sulla on tavallaan se kausi, niin sanottu kesäkausi, ja sitten sä teet sitä tyyli öisin. Käyt ajelemaan ja hoitelee niitä, kun ne ei ole niin ajossa. Se voisi olla chilli, mutta voisi olla myös aika raskastakin. Niin. Me voitaisiin tuoda tänne toimistolle niitä latauksia ihan hirveä määrä. Me olisi pitänyt pitää se meidän edellinen toimisto. Oi siellä saakeli! Vaan, koska se oli niin halpa, siellä olisi voinut varastoida niitä, koska niistä ei tule mitään bensan käryä tai mitään. Niin se olisi ollut ihan fine. Tuommoinen ihan pikkupaloturvallisuusongelma siellä. Yhden kerrostalon kellaritilassa. Joo, hyi. Mutta eilen illalla just kävin koiran kanssa lenkillä, niin oli just semmoinen paku, joka huomasin, että se ajeli siinä semmoisella puistotiellä ja oli just käynyt jotain skuutteen nostaa kyytiä. Siitä tuli tämä mieleeni. Ja tämä on aika mielenkiintoista tavallaan, että nykyään noita uravalintoja ja mahdollisuuksia on aika monenlaisia. Oho. Sä voit alkaa vaan tekemään, no vaikka tota, ja en mä tiedä, sitten ensi viikolla ajaa vaikka vähän safkaa. Niin. Ja sitten vähän kuskata joidenkin nettitilauksia kotiin kuljetuksella Smartista huippeen kautta tai lemmikkituotteita tai mitä tahansa. Niin on toi, tavallaan tulevaisuus on muut, tai on varmasti muuttuu vielä tulevaisuudessa tämä, miten asioita tehdään. Et ehkä niinku tulevaisuudessa ei enää olla yhden alan ammattilaisia, vaan sulla on se yritystoiminta, joka kautta sä teet vähän kaikenlaista. Hustlailet. Hustle. Grind. Grind ja hustle. Oho. Kyllä tarvitsisi olla nyt semmoinen joku side hustle. Kyllä mä oon monesti haaveillut jostain sivuprojektista. Sen pitäisi olla vielä semmoinen, että meidän ei tarvitsisi kuin kerran kuukaudessa istua jossain kokouksessa. Ja rahaa vaan tulee. Me ollaan aluksi siinä enkelisijoittajina. Tiedätkö, mitä me etu aletaan myös tekemään? No. Me aletaan sijoitusasuntoja hankkimaan ja remontoimaan niitä. Se vaatii kyllä paljon niin vaatii. Pelisilmää. Niin vaatii, joo, mä tiedän, se oli vitsi. Mutta oliko oikeasti? Sä haluisit selvästi. Joku pommikohde tuolta ihan hevon kuusesta, sille että sinne ajaa 8 tuntia suunta. Ei. Ja sitten käydään sitä laittaa se 2 päivää. Ja sitten saadaan sinne joku vuokralainen, joka maksaa siitä, kun se on niin hevon kuusessa, niin 100 € kuussa. Joo. Sitten se on ihan joku aivan paskasti hoidettu se koko taloyhtiö. Niin. Sitten se on ihan pelkkä murheenkryyni. Nimenomaan. Ja se vie vaan kaikki rahat. Se vie kaikki rahat, jep. Toi on siis semmoinen kyllä, että se vaatisi niinku ihan hitosti sitä asiantuntemusta ja opiskelua kyllä, että ja hirveästi selvittämistä. Mhm.
Mulla on muutama tuttu, jotka vähän niin kuin harrastaa tota, niin kyllä siinä aika paljon pitää tutkia. Mutta mä haluaisin ehkä jotain tuommoista fyysistä hommaa tehdä jonkin verran. Se on aika kiva näpertää tuommoisia jotain. Mä siis katsoin aivan fiiliksissä sen Unelmia Italiassa, sen Ellen Jokikunnaksen sarjan, missä ne remppaa sitä niiden Italian asuntoa. Mä olin ihan silleen, wow. Mäkin haluun muurata jotain 200 vuotta vanhaa kivitaloa jollain perinnemenetelmin. Mä olin aivan fiiliksissä. Olisi se kivaa, mutta siinäkin on varmaan heikot hetkensä. No juu. Ja siis tuolla jossain Välimeren alueella, niin siellä ei asiat ihan hoidukaan noin vaan. Juu. Mä oon kattonut myöskin, kun se Henry Affleck välillä tulee jotain sen juttuja somessa vastaan, niin sen kanssa aina manaa sitä, kun ei siellä Espanjassa tehdä vähän sinne päin. Ja mä just kuuntelin sen uusimman kirjan. Joo, mäkin oon kuunnellut. Niin tota, siinä se kertoo aika paljon siitä elämästä siellä aurinkorannikolla. Kyllä tulee kyllä vähän semmoinen, että joo, no, on kyllä niin monia elementtejä siellä, mitkä saisi omankin verenpaineen nouse. Se oli ihan hauska kirja, hän kertoi siis siitä, minkälaisia asioita ehkä kannattaa varautua, jos haluaa muuttaa sinne aurinkorannikolle. Mm. Et mitä juttuja siellä on, se kulttuurieroista kertoo. Aivan. Niin se saattaa yllättää aika monet. Että se ei olekaan vaan sitä auringonpaistetta ja rentoa mukavaa meininkiä, vaan sitten se rentous voi olla siellä vähän sellaista, mihin me suomalaiset ei olla totuttu niin kuin asioiden valmistumisessa ja niin, työn laadussa totta. Esimerkiksi. Joo, siinä Ihme Ellenin sarjassakin, niin se oli kyllä aika silleen, remontin tarpeessa se kämppä, siellä rotat vaan hyppi ties missä, ja sitten niillä oli siinä joku arkkitehti, joka ei niin kuin vaan vastannut mihinkään kysymyksiin moneen kuukauteen tai viikkoon, tai sitä ei saanut kiinni, tai siis se oli tuommoista, vitsi mä niin kuin munkin veri kiehui, vaikkei se ollut minun kämppä. Niin se kyllä se turhautuminen siirtyy, kyllä muakin ärsyttää tuommoiset. Mä kuuntelin sitä Henkakin kirjaa, niin kyllä muakin oikeasti alkoi V-käyrä noussa, kun mä mietin, se on kuukausia odottanut, että joku asia tapahtuu, ja sitten kun se tapahtuu, niin se tapahtuu ihan päin perästä. Se vaatii tietynlaista asennetta. Ja sitten siinä on vähän myöskin tommosissa asioissa se, no nyt on itsekin vähän samassa tilanteessa, nyt pitäisi vähän niin kuin itsekin osata pikkasen kattoa ja olla sitä pelisilmää sen verran, että tietää, että piilataanko tässä nyt jotain niin kuin mua linssiin jollain tasolla. Että nyhdetäänkö multa ihan vitusti vaan rahaa. Ja siis ties kuin monta myöskin semmoista ihme kaupustelijaa tuli mun niin kuin Instagram-direstä. Nyt ei jotain tämmöistä katonpesutarjousta tai jotain aurinkopaneelia. Jos mä oon vaikka täälläkin höpissyt jostain aurinkopaneelista, niin siellä on tarjous välittömästi mun IG:ssä. Niin silleen, että niin. Hei, jota hyvää pelisilmää tarttuu jokaiseen tällaiseen, koska se on helppo yrittää myydä jollekin, jolla on jo alustava ajatus, mutta on se myös vähän ärsyttävää tuommoinen. Totahan tapahtuu ihan sikana, että niinku vanhempia ihmisiä höynäytetään, niinku oikeasti vanhuksia, jotka joo. asustelee, niin niillähän käy ihan siis kuukausittain jotain porukkaa selittämässä ties mitä paskaa. Mm. Että hei, nyt täytyisi katsoa noi putket ja nyt täytyisi katsoa hei toi kattokuntoon tai mites toi salaojitus tuossa. Ja sitten ne yrittää niinku kusettaa käytännössä niitä ikäihmisiä. Tommosilla, ja sitten no, voi olla, että välillä onkin tarve näille. Mutta sitten siihen lisätään ihan ilmaa siihen hintaan. Niinku, tämä oli tosi tärkeä tehdä. Ja siis se oli mulle yllätys, kun Emppu sanoi, että heidän niinku ovellaan käy jengiä myöskin. Tekee tämmöisiä juttuja. Itse asiassa nyt mä keksin uuden side hustlen. Tänään just teille lesosin täällä mun uudesta huikeasta virityksestä. Mä mun rännit putsasin. Mulla on sellainen rännin putsain, sellainen. Se on joku 4 metrin sellainen keppi, josta saa myöskin vettä suihkutettua sinne ränneihin. Ja mä siihen sen päähän pistin siis GoProon. Ja sitten mä sain mun puhelimesta katsottua kameralla myöskin, että tota noin, tuleeko ne puhtaaksi. Niin tässä olisi nytten, mitäköhän tuosta tuntiliksaa saisi velotettua tuommoisesta rännin putsaushommasta omakotitaloissa. Mitä nyt kun mä sulle myyn tämän palvelun, vaikkei sulla välttämättä ole tarvetta tälle, niin mitä sä nyt maksaisit tästä? 50 euroa tunti. Oho, aika kova. No varmaan. Jos siinä 2 tuntia menee, niin. Vaikka 2-3 tuntia, maksaisitko 150 euroa siitä?
maksaisin varmaan siinä vaiheessa, kun olisi pakko, eli kun vesi ei kulje. Niin. Siinä kohtaa ollaan jo niin sanotusti paskat housussa. Ai niin jaa. Silloin ollaan valmiita maksaa mistä vaan. Eli jatka tätä bisnesideaa. Käyt ampumassa sinne jotain moskaa. Ja sitten ne varmasti menee tukkoon. Hei, mä näin tossa. No siis se... Ja mä voin putsata vaivattomasti. Ai. Mun kyllä naapurit on sen verran iäkästä porukkaa osa niistä, että he vois arvostaakin tuommoista hommaa. Ihan varmasti tuommoista katolla kekkulointia, lumen pudotuksia sun muita. Mm. Noitahan nyt voi tehdä ilman varmaan ammattilaisen papereita, kun haat itse vaan pidät huolen niin siitä, että se on turvallista, että sulla ne valjaat, saat ne kiinni johonkin, eikä silleen, että ne menee siihen savupiippuun, mikä sitten lähtee, kun sä rysähdät alas, niin mukaan. Niin. Mutta niinku, tuommoisilla jutuilla niin pystyy ihan hyvin tekemään. Just oli, tulee jatkuvasti niinku vastaan somessa, kun ihmiset kauppaa niiden palveluita, kun ne tekee jotain pihajuttuja ja ikkunanpesua esimerkiksi. Mm-hmm. Niin onko ikkunanpesukin, jos joku tykkää, niin siitä voi saada hyvin rahaa. Mulla on semmoinen siis maailman paras ikkunanpesijä laite. Mm, se on kätevä semmoinen kärsseri. Onko sullakin semmoinen? Juu. Se on ihan paras. Oh. Se on niin, kuin niin hyvä. Siis se just tuli perhettä käymään kylässä ja katsoin, että okei, toi peili on nyt vähän likainen tosta. Siinä meni oikeasti minuutti, kun se oli putsattu. Kun tuommoinen ikkunan peseminen on niin iso semmoinen vaiva jotenkin. Niin on, koska se pitäisi tehdä käytännössä kahdesti vuodessa, keväällä ja syksyllä. Niin. Niin etenkin keväällä. Se olikin, kun otti vaan se suihkepullo sieltä kaapista ja sitten imas ne siitä. Se oli puhdas. Ai vitsi. Nautin joka kerta. Mm-hmm. Mä näin muistaakseni, olikohan just Redditissä joku mietti tuota. Ei kun toi tuli TikTokissa vastaan, joku sanoi, että tässä olisi yksi kesätyö, jos et saanut. Osta ikkunapesutarpeet, noin muutama kympi, jos tekee niin kuin manuaalisesti. Eli rätti, sit se lasta, pesuaineet, ämpäri, joku kangaspala. Ja rupeat vaan pesee, tyyli 5 € pinta. Yhdessä ikkunassa Suomessahan on käytännössä 4 pintaa, ahaa, koska siellä on 2 lasia. Niin just. Eli yksi ikkuna on käytännössä 20. Mm. Ja sit se olisi aika hyvä. Siitä tulee helposti. Jossain kerrostalokämpissä saattaa olla ehkä joku 4 tai 3 ikkunaa, missä on sitten 4 pintaa yhteensä. Aivan. Kyllä siitä tulee jo, ja jos sä teet sitä yrityksen kautta, niin sit sä pystyt tarjoamaan tälle asiakkaalle kotitalousvähennyksen. Aivan. Joka on iso houkutin, eli sä voit vähentää sun verotuksessa sitä. Eli käytännössä, jos palvelu maksaa 100 € ja sä vähennät sen kotitalousvähennyksessä, niin käytännössä maksat siitä 40 €, kun 60% on se kotitalousvähennys siinä tai jotain. Tarkistakaa nämä verottajan sivulta, mutta siis toi on se pointti, että sitten tavallaan sille palvelun ostajalle se onkin paljon halvempi. Se on todella paljon halvempi. Ah. Siinä oli nyt hyvä. Mä näin tämän niin kuin TikTokissa tosi monia kommentteja. Tämä on hyvä idea itse asiassa. Joten olkaa hyvä. Ja siis musta tuntuu, että mielellään, jos joku tuommoinen nuori tyyppi tarjoaa, niin mielellään palkkaa tuommoisen versus joku iso firma, josta niin sen tilaa. Se, että olisikin joku tämmöinen reipas nuori tyyppi, niin tarjoaisi tämmöistä omaa palvelua. Eipä tullut kyllä itse silloin noin 15 kesäisenä mieleen, että hei, keksinpä jonkun tämmöisen yrityksen yhtäkkiä. Mm. Mä veikkaan, että paljon tuommoisia juttuja, kun ottaisi semmoisen muutaman jutun vaikka siihen. Ja siis ihan vaikka roskien vientiä, piharoskien vientiä. Kyllä. Jos sulla on mahdollisuus. Haravointi. Niin, haravoida. Ja jos sulla on vaikka ajokorttikin, auto tai jopa mönkiä. Semmoinen mönkiä. Mikä se on semmoinen koppitraktori tai semmoinen, mikä muotii? Niin, totta, nehän on varmaan traktoreita mukamassa. Niin se on semmoinen pieni pikappi. Joo. Takaosa. Sinne vaan jotain. Kaikista tommosista, niin kuin, siitä on tosi paljon apua. Etenkin ikäihmisille tai kiireisille ihmisille. Jotkut saattaa olla reissussa koko kesän mökkeillä ja muuta. Sitten kotona pitäisi pitää paikat kuitenkin tip-top, ruohonleikkuu, kastelu. Et se vaatii kyllä paljon. En mä itse olisi todellakaan uskaltanut, enkä varmaan nytkään uskaltaisi lähteä kyselemään tuommoista, mutta oikealla asenteella ja avoimin mielin ja näin, niin varmasti voisi napata ja tulla hyviä tilaisuuksia eteen. Oletko nähnyt sen tyypin TikTokia, joka just ikkunan pesemistä kans mainostaa, mutta se tekee niitä siis jollain kunnon valjailla jossain ihan superkorkeissa rakennuksissa. No, en. Se näyttää aika hurjalta. Joo, no se on jo sit niinku, toi on HC-kama. Pitäisi löytää oikein semmonen, tiedätkö, joku tommonen niche, missä on joku hullu, oikeesti aika kova tuntiliksa. Mut se ei niinku sitten ehkä oo kuitenkaan niin hankalaa hommaa.
Sitten jos vaan olisi ne oikeat välineet. Välineestähän se on kiinni. Mm. Et ne, jos sulla on olemassa joku. Mä alan tekemään sitä, kun joskus tiedätkö, oli näitä ilmakuvia myyti. Mä vaan dronella lentelen ympäriinsä, otan niitä valokuvia. Sitten käyn kysymässä, että ei, mulla on sun talosta kuva. Ostakko? Ostakko. Tollehan niitä tehtiin muut, silloin. Niin, siis sillähän se varmaan on about tehty. Joo. Jos jollain alueella joku on tyyliin semmoisen tilannut, tai ei välttämättä edes ole tilannut, mutta sitten ollaan vaan käyty koneella nappaa ne kuvat, ja sitten jollekin on saatu yhdelle myytyä, niin sitten on sanonut, että ei toikin osti tämän. Niin. Tai sitten just jotain asuntoesittelyvideoita tai valokuvia, asuntokuvaamista. Se voisi olla silleen aika kivaa hommaa, kun siinä ei tarvitse sen ihmisen kanssa olla niin paljon tekemissä. Sulla on kamera ja vehkeet. Sulla on just tommosiin juttuihin kaikki. Niin on. Mulla olisi kyllä kaiken maailman juttuihin, kun vaan tekisi. Mm. Side hustleville. Pitääkö se nyt alkaa hustlaamaan? En tiedä. Joo. Mä haluun nähdä sen, kun sä alat tekemään tommoista. Sitten voin suostella kaikille. Joo, Ville on ihan hyvä ottaa kuvia. Tai lentää droneja ottaa kuvia taivalta. Niin. Niinpä. Tai ehkä myös pesemään niitä ikkunoita, kehu ainakin podcastissa kerran. Että nopeasti sai suja otettua. Rännit voin tulla putsaamaan. Noniin. 50 euroa tunti. Plus matkakorvaukset. Joo, selvä, mä teen. Mutta ne ei mene varmaan kotitalousvähennyksiin. Ei helvetissä varmaan. Se täytyy perustaa kuin aputoiminimi, missä on niinku tuommoista pihanlaittohommaa. Mitä mä voisin tehdä sillä pakulla? Voiko... Siis tarjota myös, sähän voit oikeasti tarjota sillä niin kuin muuttoapujuttuja. Siis silleen, että sä niin vähän niin kuin lainaat omaa ajamista jollekin. Mm. Sä et varmaan uskalla sitä autoa vuokrata kenellekään. Se olisi vähän se kuumatta. Niin, mutta silleen, että sä oot niin kuin paikalla ja ajat ja sun auto saa niin kuin täyttää. Se voisi olla. Kuulostaakin vähän siltä, että ei susta, sit ne haluaisi sut kantamaan. Sitten ne kyllä itse vaan oikeasti vuokraisi sen pakun. Niin. Miksi ne mua tarvitsisi ne ajamaan? Mut vinkari ajo ne kamat, se olisi tavallaan siisti juttu. Ehkä jollekin. Ajopalvelut. Vinkarin ajo, kyytipalvelut. Kyytipalvelu kuulostaa myös. Että sä hei vaikka autot kuskaamaan jotain kamaa sorttiin on aika hyvä. Että jos sun niinku totta. Naapurustus on jotain just vaikka just sitä pihajätettä, sitä tulee niin paljon, että sitä ei mihinkään omaa pikku kompostoria voi heittää. Niin sit just se, että sä lastaat semmoisiin isoihin säkkeihin, nappaat ne sinne auton pakun takakonttiin ja viet ne sorttiin. Siitä muutama kymppi. Huomasin muuten, että kun päästiin sorttiasema aiheeseen, niin oli meidän oma sorttiasema ihan helvetisti halvempi kuin meidän tämä oikeasti. Leppari. Ai joo. Mulla oli siis ihan hitosti sitä ihme kamaa, mitä sinne meidän autotalleihin ja nurkkiin jäi pyörimään. Menin sinne ja auto ihan täynnä. Mä ajattelin, että okei, nyt pitää maksaa joku 30. Sitten se oli joku vitsi 5 euroa, mitä mä maksoin. Oho. Et sä niinku tossa lähimmässä sortissa pääse niinku, ei pääse sillä hinnalla. Okei. Tuntuu, että sekin on aika edullinen ollut monesti. Niin. Olen vienyt jotain jätesäkkeä pari. Joo. Siitä, että sä saat viedä roskia, jotka on ongelmia sulle. Mm. Hyvä tietä. Tuleeko halvemmaksi ajaa sinne sun lähisorttiin? Ja... Enpä siitä tiedä kyllä toisaalta. Olisiko meillä täällä joku nopea vielä? Anna tulla. Katsotaan. Miten me päädyttiin tähän edes? En mä tiedä. Mä taas niinku puhuttu yhtään mitään. Siis puhuttiin puoli tuntia ei mistään. No ei tässä ole mitään järkiä. Ei näitä jaksa kukaan katsella näitä meidän höpineitä täällä. Olisiko täällä joku top 3 vaikka? Ehkä me rohkaistiin jotakin nyt perustaa se oma yritys. No täällä oli siitä kyllä yksi, mutta me ei nyt voida mennä enää siihen, kun meidän aika loppuu. Otetaan joku nopea. Joku nopea. Tässä kohtaa odotellessa viimeistä pikasta, niin tiedoksi kaikille, kohta on kesäkuu, ja se tarkoittaa sitä, että kesän aikana tulee vain yksi jakso viikossa, mutta pyrimme tekemään niistä vähän pidempiä kuin näistä. Meillä on nyt tullut nyt tässä koko talvi ja kevät. Tämä oikeastaan kevätosuus tältä vuodelta, niin 2 jaksoa viikossa, tämmöisiä puolisen tuntisia. Yritetään nyt tehdä kertaviikkoa, mutta vähän pidempiä, koska on niin vaikeaa se kesän riennoissa saada aikataulujen natsailemaan. Mutta podcastia yritetään jatkaa, yritetään olla pitämättä mitään taukoa, koska niin moni pistää kesällä just paussille kaikki nämä tämmöiset. Niin jos me nyt oltaisiin täällä kuitenkin teidän seurananne vähintään sen kerran viikkoon. Mm-hmm. Ja meillä on tulossa harjoittelija muuten. Mm.
ollaan siitä monesti puhuttu, niin ehkä me sen harjoittelijan avullakin sitten tehdään tännekin kanavalle ehkä jotain kivaa. Pitäisikö harjoittelijalle heittää se meidän yksi video? Mikä? Se yksi video vanhalta toimistolta, mikä on ollut työn alla 3 vuotta, 4 vuotta. Aa, niin se. Olisi vähän outoa, että se tulisi tänne nyt yhtäkkiä. Miksi se? Me voidaan tehdä se joku intro. Niin, no joo. Tämmöinen unohdettiin, ja me ollaan myös puhuttu siitä monta kertaa. No niin, mutta anyway, no joo, totta. Meillä on tullut uusi harjoittelija, ja katsotaan, miten hommat lähtee hänen kanssaan rullaan. Ja toivottavasti, tai on varmastikin isosti apua meille. Muillakin kanavilla, Jessen apuna on, ja mun ja Villen apuna, etenkin Nollakontsassa, ja Auramon edittiapuna, ja näin. Mutta nyt noniin, top 3, tiedotusasiat ohi. Joo, top 3 limut nyt, tällä hetkellä. Vaikea on. Kyllä se on se kofeiiniton kolajuoma on aika hyvä. Ai sä et nyt ole yhtäkkiä kofeiini, ei mekkä. Iltaisin tulee rystyttyä koneella kolajuomia, niin yrittää välttää sitä kofeiiniä, kun mä huomaan, että se vaikuttaa aika paljon. Joo. Mulla on semmoinen oma maaginen kelloaika, 17 jälkeen ei enää kofeiiniä. Okei, niin sä oot alkanut nyt tähän. Joo. On ehkä vaikuttanut vähän paremmin niin kuin siihen unen laatuun. Niin. Kyllä nukahtaa silti, mutta se unen laatu on ollut ihan erilaista. Niin, se voi olla kyllä. Musta tuntuu, että itselläkin voisi olla kyllä totta, että nukkuu levottomammin, vaikka olisi juonut sen jonkun Pepsi Maxin. Se on ykkönen. Kolajuomat on aina ykkösiä. Sitten kakkosena on kyllä niin kuin vadelmalimppa. Yeah. Ihanan makoisa. Kesällä nyt. Se tuli taas teki paluun, kun tuli lämmin. Lidlin Freeway vadelmalimppa aika hyvä, mun mielestä Value. Ja sitten kolmantena se sokeriton Fanta on aika hyvä. Se on aika usein tarjouksessa. Mä ostin itse. Se sitruuna siis. Sitruuna Fanta, anteeksi. Sitruuna, joo, se muuten on aika hyvä. Aika semmoinen kirpsakka raikas. Se on kirpsakka. Mä oon sitä itsekin ostanut jonkin verran. Ne 2-4 päkit, ne kun tulee eteen ja ne on siinä tarjouksessa sen 10-13 euroa, niin siis se on niin kauhistuttavaa, kuinka paljon meilläkin tulee niitä tölkkejä ja tommosia pikkupulloja. Tommosia kivoja pikkulimuja ehkä sitten tulee vedettyä. Jep. Vähän turhankin paljon. Mä yritän vähentää nyt limppareja ja yritän siirtyä vaan vikkyyn. Eli vikky on joo. Tai kivennäisvesiin. Näissäkin oli tarkat jutut. Niin olikin totta. Sitruuna kivennäisvesi on aika kova myös ja sitten vadelma tai joku karpalo. Tokmannilta suositus niille karpalovissyille. Nyt tulee näitä ehdotuksia. Nyt tulee, mutta näin ei ollut limuja enää. Mutta joo, kola on ykkönen, sitten vattu ja sitten sitruuna. Kyllä oli muuten siis pitkästä aikaa itsekin ostin ihan sokeritonta jaffaa. Niin se oli kyllä aika mukava. Sitten kun on oikein kuuma päivä ja sulla on ihan superjano, niin se kyllä vie sen janon aika kivasti jotenkin. Ja raikastaakin. Ja se vähän raikastaakin. Kyllä mäkin olen nyt vissyä alkanut ostamaan, vaikka se on vähän semmoinen, ei se nyt niin raikas sitten kuitenkaan. se. Mutta kun pitäisi niitä suoloja. Suoloja, Ville. Muista lisätä suolaa ruokaan. Mä en ole nyt muistutellut sitä tarpeeksi, mä oon se official suolamestari täällä. Oot kyllä. Mutta mitä muuta? Kyllä ei ollut top 3. Sitten on, mikäköhän se oli, se yksi. Oliko kolajuomat sun listalla? Kyllä mä sanoin sen Pepsi Maxin, kyllä se vaan sitten on semmoinen klassikko. Siis mä oon kuunnellut nyt muutamia podcasteja, missä vaan dissataan Pepsi Maxia. Mä en tiedä, ei. Musta tuntuu, että se on semmoinen, mikä jakaa ihmisten. Se on semmoinen, se joko tykkää tai et tykkää. Niin. Se on erikoista. Oh. Mut, no joo. Mä tiedän, onko sillä nyt sitten loppujen lopuksi merkitystä, että onko se nyt zero vai sitten se Max. Mut hei, tehtiinkö me siitä joku video, missä me testattiin? Me testattiin Pepsi ja Kokis, mutta ei ollut Max. Kun se Max on mun mielestä, se on ihan selkeä. Niin on. Me tehtiin kaikki kolajuomat, siinä se taisi olla. No niin, niinpä se olikin. Kyllä se oli siellä mun mielestä aika korkeallakin. Se on aika uniikki. Niin jo. Mut joo, enpä nyt keksi muuta. Kyllä mä sitten taas. Miten Sprite? No se Sprite on semmonen, mitä mä en koskaan nosta kotiin. Mutta mä otan sen joka kerta, kun jostain tilaan. Tai ruokaa käyn syömässä jossain. On tosi raikas kans. Se on. Se on raikas.
Mitkä on meidän kuuntelijoiden ja katselijoiden top 3 limpparit, jos niin lapsellisia juomia juotta? Ei ole nyt tullut testattua mitään uutuuksia. Niitäkin varmasti on. Täällä toimistolla oli viime vuonna niitä jotain kaneslimppareja. Ne oli ihan hyviä, mutta niin niitä ei tule ikinä ostettua. Ja hei, meidän pitäisi nyt kuule käydä toimistoporukalla semmoinen niin kuin päivän risse tuolla Virossa. Mm-hmm. Että me voitaisiin ostaa jotain juomia sieltä vaan kauhealla. Limppareita ja vissyjä ja tuommoisia tuonne varastoon, niin meillä olisi aina jääkaapissa. Jep, siis siellä Sonja just kävi jo työporukoiden kanssa siellä ja se toi mulle jotain niin hyviä, jotain semmoisia alkoholittomia drinkkejä sieltä. Ja ne maksoi, siis oli joku garake, semmoinen joku sitruuna, semmoinen juoma. Ai vitsi, se oli hyvä ja se oli vissiin maksanut jonkun ehkä euron. No ei maksaa aika paljon, niin sinne pitäisi mennä nyt kauhean stokkiin hakemaan. Muuta kuin viinaa, ei ole aitoa meininki. No ei ole kyllä aitoa meininki. Ja mä muistan, kun karake tuli Suomeen joskus, kun me oltiin aika lailla 18-19. Tosi hyvä semmoinen sitrusalkoholijuoma. Mm-hmm. Niin kiva, että niillä on nyt alkoholitonkin versio. Se muistuttaa mun mielestä ainakin vähän sitä Fantan sitruunaa. No joo, vähän. Joo. Mutta kun siinä on kivat grafiikat siinä pullossa, niin, se maistuu paremmalta. Se on se brändä, se on aika onnistunut. Se on näin. Se toimii tosi paljon. Tästä pitäisi sokkotesti tehdä. Pitäis. No joo, ehkä me mennään päiväretki. Haetaan sieltä limppari. Meillä täällä menee kyllä tuota energiajuomaastaan tuolla aina. Ja menisi kaikki vissit ja limutkin, jos niitä vaan olisi tarpeeksi. Jessellä on aina kolaa tuolla. Sitä aina himoitsee ja pitäisi ostaa kyllä itsekin varmaan tuonne aina jotain tommosia. Mm. Ai että, ei tässä päästy, niin kuin, me ei parannettu maailmaa taas, niin kuin, ei yhtään. Vähän parannettiin. No. Yksi yrittäjäsielu syntyi tästä jaksosta. Mä niin, siis kyllä mä oon itse kyllä oikeasti semmoinen, nyt kun tähän yrittämisen makuun on päässyt, niin ei vitsi, kun se on tavallaan niin kiva, että on se oma tämmöinen päätäntävalta. Ja sitten se mahis tehdä vähän mitä sattuu. Mm-hmm. Ja silloin kun itse haluaa ja huvittaa, että olisi ärsyttävä, jotenkin se olisi ärsyttävä ehkä sitoutua johonkin tiettyyn aikamääreeseen, kun on tottunut nyt tähän, että sitten aika nopealla aikataululla, vaikka nyt ensi viikolla me sovitaan, että silloin voitaisiin kuvaa. Mm-hmm. Että tavallaan se kalenteri on sillä aika tyhjä siellä, mutta sitten kuitenkin koko aika tehdään jotain. Jep. Meidän pitäisi myydä heville semmoisia, että me mennään ihmisten juhliin. Aa! Semmoisiksi seuramiehiksi. Hei, kuule, tiedätkö mitä? Just tuli hintapyyntöä mulle tuonne tekstarilla meidän nollakontsa-showsta. Ai, tuli. Mm-hmm. Alamme sitä seuraavaksi jumppaamaan. Live show on the road. Mennään kaikkien häihin. Juontokeikka. Se Ellenkin teki jotain ihme juontokeikkaa siinä sen showssa. Ai joo. Niin miten se voi sillä ensinnäkin omistaa jonkun hullun kartanon jostain Röykästä, Italiasta, talon, ja sitten sillä on varmaan joku kesämökki ja semmoinen matkailuautokin. Herra jestas. Me ruvetaan, kutsukaa meidät teidän häihin. Mitä? Ja me tullaan sinne pitämään. Mä oon miettinyt myös, voisi alkaa doulaksi. Mikä on doula? Doula on vähän niin kuin kätilö, mutta ei kuitenkaan kätilö. Synnytysdoula on semmoinen, jolla sä voit soittaa. Mitä vittua? Sä voit olla käytettävissä X aikaa viikosta tai vaikka 24/7, että sulle voi soittaa. Että nyt tarvitsi tukea. Miksi kukaan haluaisi sulta soittaa? No, miksi just mua ei välttämättä oikeasti kukaan, mutta mulla olisi kyllä hyviä vitsejä, tiedätkö siihen, siihen synnytystilanteeseen, joka on muutenkin aika stressaava. Mieti, kun sä oot siinä ja sua oikeasti sattuu, paikat on repeämässä, mutta sä oot tuomassa. Niin, joku vitsi. Niin, jos mä lohkaisin joku keventävän siinä, tai heitä jotain mun tätä hauskaa kieltä. Ei tuon vitsilinja, jonne voi soittaa, ja sitten siinä on hirveät paikallisverkkomaksut. Aivan kamalat siis. Mutta siis toi voisi olla oikeasti aika kova. Mieti, kun me heitetään yhdet jotkut vitsit. Sä tulet toi Mark Simpson perukki päässä. Synnytysosastolle. Kyllähän synnärillä olisi. Ne maksaisi siitä, että mä lähtisin pois. Että tavallaan toikin on ihan hyvä bisnes. Kyllä se niinku rahaa tulisi sitten tietty. Voisiko tämä ihan helvetin kringen ukko lähteä täältä nyt pois? No kyllä. Ei, väitätkö, että
Sä et haluaisi vaan hoitaa sitä synnytystä, että ei vauvakin halua ulos äkkiä, että päästään eroon susta. Sä et lähde ennen kuin se vauva syntyy, niin se synnytys on sormi napattomalla ohi, kun tämä sä siellä heilut. Tämä niin väärältä, että niin sä puhut jostain tämmöisestä. No, synnytysdoula voisi olla ihan hauska. Tämmöistä on tullut palloteltua, mutta siis. Tämmöistä, mä oon kuullutkaan tuommoista sanaa. Et sä ikinä kuullut doulasta? Kyllä mä oon jo sen jossain kuullut, mutta sä oot nyt kattonut jotain ihmeet tämmöistä niin kuin hömppä TV-sarjaa, missä joku tarvitsee doulaa. Tää on tullut tää idea siitä, kun mä oon avustanut synnytyksessä videopeleissä. Mistä mitä videopelejä sä oot pelannut? Hei, kyllä niissä syntyy lapsia. Ei niissä peleissä, mitä mä pelaan. No ei niissä riitä pikselit, kun ne on niitä sun India. Mitä vitun pelejä sä nyt oot pelannut, jätkä? Nyt ihan oikeesti. Hei, back me up, ne jotka seuraa mun striimejä tietää. No anyways, kyllä meillä ollaan aina avoimia siis ideoille. Että saa laittaa viestiä, jos on, ei nyt välttämättä ne häät, eikä ehkä meitä kannata ottaa sinne pilaamaan tunnelmaa, eikä ehkä niitä 6-vuotiaan Karna Einarin synttäreitäkään, ei mekään nyt ihan oikeita semmoisia synttäripellejä olla. Voitat olla Karna Einarin synttäreillä, niin. Kyllä. Mutta jotain muuta, jos on joku, koska niitäkin toivotaan, että me mennään pari kierrokselle. Semmoisia K18 mittaa. Aivan, no semmoiset voisi jollain tasolla ehkä olla. Voidaan tulla sisällä hauskalla vitsillä ja arvotella vaikka hintoja. Paljon noin hanassa olevat ipat maksaa. No siinä olisikin arvuuteltavaa tämmöisellä absoluuttistilla. Niin, kyllä. No joo. Lopetetaan tämä jakso nyt tähän. Kiitos todella paljon, että olitte mukana. Ja anteeksi. No anteeksi, tässä kyllä pitäisi pyydellä. Duologi. Olemme duologi, tämä on aina paha yhdistelmä kyllä. Ei ole hyvä duo. Mä oon pahalla, niin ensi kerralla Villen kanssa, jos tulee duologi, niin joku muu kuin minä. Kun sä pyysit, jos joku muu. Joo, mä mieluummin vaikka yksi höpötän tässä sen monologi. Sen monologi vastuu on tosiaan vielä muilla toteuttamatta kuin Jesse, minä ollaan tehty. Mutta hei, vielä se Jessen autokohtalosta on kyselty kommenteissa ihan älyttömästi, koska muutama viikko taaksepäin, muutama jakso taaksepäin Jesse kertoo, että hän täytyy käydä katsomassa autoaan korjaamolla. Joo. Tähän me saadaan ehkä vastaus ensi kerralla, kun Jesse joutui tuossa lähtemään, mutta hän lupasi, että palataan siihen. Sitä on nyt moni jännittänyt. Siinä on kyllä melkoinen juonen käänne luvassa. Tällaisen cliffhangeriin lopetamme tämän jakson. Kiitos, että kuuntelitte ja aiheehdotuksia otetaan aina vastaan top 3. Ja lol, apua murheita, jos tarvitte jotain ongelmia ratkaista. Ai niin, miksei me niitä vedetty nyt tässä? Kyllä no, mä oon tyhmä jätkä. Ei se mitään. No säkin vähän. No ehkä mäkin sitten. Mäkin otan tämän harteille niitä tyhmyyden. Joo. Ne ehdotukset saa tosiaan laittaa tuon YouTuben puolella. Siellä videon kuvauksessa olevaan linkkiin Formsiin ovat täysin anonyymejä. Kuullaan ja nähdään taas ensi kerralla. Kiitos. Moro.